Nyt se on tullut. Juhlavuoden kunniaksi. Kaunis ja taitava. Rosenlew Ergo. Mukavaksi muotoiltu pesukone, joka saa sinut pitämään pyykkipäivistä. Kodinkoneiden kuningas. Sydämeltään suomalainen. Uudessa Latsissa on puhtaan kupin takuu. Ottakaamme selvää, mitä Lats pitää tästä uudistuksesta. Tämähän on tällä selvä. Maukkaampaa kuin koskaan. Uusi Lats. Puhdas kuppi. Kissan kiitos. Pantene Pro V esittelee tuuheuttavan tuotesarjan. Panteenen avulla saat jopa 80% enemmän tuuheutta. For the healthy hair you love. Uusi Panteene Pro V. Tuuheuttava tuotesarja. Veijolta ja Pirjolta on tullut kortti. Terkkuleita. Täällä on tosi jees. Lämpöä piisaa. Ollaan syöty hyvin ja puuhailtu kaikenlaista. Koko perhe. Missäs ne nyt taas on ollut? Kotona. Meksikaniko, bostoniesiko, kubanesiko, californesiko, indiko, tantori. Φιλέτο, πουτάκια φτερούγες. Κοιμάσαι τεμένος, αχνιστό, ρολό, βατόμουρο, κοκκινιστό, σκορδάτο με μπαχαρικά, λεμονάτο με μέλι, στα κάρβουνα, τηγανιτό, στην κατσαρόλα. Μόνο αυτά. Lupaavasti alkanut päivä voi muuttua painajaisiksi, jos allergia hallitsee elämääsi. Siitepölyjä ilmassa leijuvat hiukkaset saattavat aiheuttaa allergista nuhaa, nenän vuotamista, tukkoisuutta, ihooireita tai silmien ärtymistä. Zyrtec auttaa hallitsemaan allergian oireita. Elä sovussa allergiasi kanssa. Zyrtec. Morjesta taas. Iso valikoima bukleemattoja on nyt alennuksessa Anttilassa. Niin monta mahtuu maailmaan. Pienin virroin kerrallaan. Monta on myös unelmaa, joskus todeks muuttuvaa, nyt voin sen osuuspankkiin. Santa Maria Tex-Mex, a love story. Juhlan kunniaksi. Naisten mokkatakit kevään muotiväreissä 30 euroa. Tule, osallistu arvontaan ja voita näppärä sitikka. Kuljun kartanossa ja löytötavaratalossa. Tervetuloa osuuspankkiin. Makunautintoihin teidät johdattaa Hesburger.